Tervetuloa Laboren erikoistutkija Toni Juuti. Juuti työskentelee lisäksi tutkijatohtorina Tampereen yliopistossa ja hänen tutkimuksensa käsittelee työn, taloustieteen ja julkistaloustieteen klassisia teemoja, kuten palkanmuodostusta, tuloliikkuvuutta ja eriarvoisuuden mittaamista. Tutkimuksen kantavana teemana on, miksi tuloerot ovat Suomessa kansainvälisesti vertailtuna matalat. Ja tässä esityksessään Toni tulee kertomaan, mitä tulojaan huomioiva kansantalouden tilinpito kertoo eriarvoisuudesta Suomessa. Muutokset verotuksessa ja julkisesti tarjotussa palveluissa voivat nimittäin vääristää tuloerojen trendejä, jos huomioimme vain kotitaloussektorin. Toni Juuti, olepa hyvä. Kiitos esittelystä, tunnistin itseni. Kiitos kutsusta myöskin. Me ollaan Ohto Kannisen ja Terhi Revaskan kanssa tehty kyseisen otsikon mukaista hanketta jo vuositolkulla. Eli kyseessä on hanke, joka kokoaa semmosia vähemmän eksoottisia, aika eksoottisia aineistoja yhteen, ja sitten me pyritään jyvittää kaikki Suomessa ansaitut tulot Suomen kansalaisille. Ja toinen koko ajan liikkuu. Ja mitä ne tavanomaiset lähteet on, niin tyypillisesti kun mitataan tuloeroja, niin meillä on siellä mukana työtulot, yrittäjätulot, pääomatulot, eläketulot, eli siitä saadaan se bruttotulo tai markkinatulo, millä nimellä sitä nyt haluaa kutsua, ja sitten luonnollisesti voidaan huomioida saadut ja maksetut tulonsiirrot, että päästään sitten käytettävissä oleviin tuloihin kiinni. No sitten jos mietitään, että mitä kaikkea tuloa tässä maassa syntyy, niin se on sitten jotain muuta kuin näitten summa. Ja se relevantti mittari tässä nyt on sitten nettokansantulo, joka pitää sit tosiaan sisällään sit aika paljon kaikkea muutakin. Ja tuossa nyt teknisesti, että kuinka se nyt sitten suhteutuu bruttokansantuotteeseen, joka on se tyypillinen tilinpidon mittari, joka on ihmisille tuttu. No kun mä sanon, että tämä niinku peruskama, mitä tutkijat havaitsevat, niin se ei ihan riitä sinne nettokansantuloon, niin tätä se nyt käytännössä tarkoittaa. Slaidit onnistuin, tai ehdin kääntämään suomeksi, mutta kuvattu valitettavasti englanniksi, mutta ei haitanne. Eli kun lähdetään noita työtuloja, käytännössä siis palkkoja, summaamaan ylös, niin me päästään tuonne likimain 50 pinnaa nettokansantulosta. Sitten kun siihen päälle läiskitään yrittäjätulot, omaisuustulot ja eläketulot, niin päästään tuonne jonnekin 75 pinnaa. Eli jos lehdessä lukee, että Gini-kerroina 0,26, niin se, mikä osuus tuosta nettokansantulosta siellä taustalla on, niin se on niin kuin tämä, mihin tässä päästään. Ja meidän idea on sitten jakaa tämä loppu myös suomalaisille. Sitten vielä tuossa verbaalisesti seuraavalla slaidilla kuvattuna toi ongelma, eli toi kansantalouden tilinpito, perusluvut bruttokansantuotteesta ja nettokansantulosta ei huomioi sitä, että miten ne tulot on jakautunut suomalaisten kesken, kun taas sitten nämä tavallaiset tuloeromittarit, niin siellä ei ole kaikkia tuloja mukana. Ja tämä esitys tulee olemaan aika pitkälti tuloeroista. Tämä sama pätee kyllä varallisuuteen, ja on meillä ambitioita myös kattaa sitten se varallisuuspuoli näissä. Ja ehkä semmoinen keskeinen idea tässä, että miksi tässä nyt on vuositolkulla väännetty aineistotyötä, niin koitetaan sitoa meidän kädet mahdollisimman hyvin, ettei tarvitsisi tehdä hirveästi mitään oletuksia, ja voitais ennemminkin sit aineistopohjaisesti jakaa näitä eri tuloeriä suomalaisten kesken. Ja meillä on tässä kyllä sinällään Suomessa on hyvät aineistot, että meillä on siinä semmoinen niin kuin kansainvälisvertailus, niin jossain määrin kilpailuetu tämän toteuttamisessa. No, aiheen historia. Mun tietääkseni tämän nyt voi ainakin tuonne 1900-luvun puoliväliin Simon Kuznetsin aikoihin palauttaa. Hänet siis tietysti tunnetaan varmaan parhaiten Kuznetsin käyrästä, ja sitten hän on myös bruttokansantuotteen isä. Ja hän on jo aikoinaan kyllä tunnistanut sen, että bruttokansantuote on aika valinnainen mittari, että se nyt kuvaa tuotantoa, ei välttämättä edes hyvinvointia. Ja toki sitten täysin sivuuttaa sen, että kuinka ne tulot sit taloudessa on jakautunut yksilöiden kotitalouksien kesken. No sitten ehkä semmoinen
keskeinen paperi tässä koko meidän niin kuin tutkimushankkeessa on tuossa Thomas Piketiltä, Emmanuel Saisilta ja Gabriel Zucmanilta. Ne toteuttaa tämän kaltaisen harjoituksen, mistä olen puhumassa Yhdysvalloille. Tämä on 2018 julkaistu. Sen jälkeen moni muu maa on saatu katettua, mutta Pohjoismaat puuttuu tästä, mikä on hämmentävä tieto, hämmentävä yksityiskohta. Ja sitten nämä olemassa olevat sarjat näistä Distribution and National Accounts-hankkeista, joita mekin ollaan nyt Suomessa siis tekemässä, niin on koottu tuonne Paris School of Economicsin ylläpidettävään WID-tietokantaan. Ja Suomea siellä edustaa Jäntin, Riihelän, Tuomalan paperi vuoteen 2004 saakka. Ja kyllä sieltä löytyy ihan tuoreitakin tietoja, jos sinne menee kattoo nettisivulle, mutta ne ei kyllä nojaa mihinkään mikrolähteisiin, vaan ne on sitten käytetty tuommoista EU-SILC-tietokantaa vuodesta 2005 eteenpäin, joten se tieto siellä, niin se ei välttämättä ole ihan samalla tavalla niin kuin sieltä mikrolähteistä kumpuavaa vertailukelpoista niin kuin muissa maissa. Okei, tässä niin kuin peruskuvio tästä laajemmasta niin kuin tutkimushankkeesta, mihin tämä linkittyy. Ja tänään mä aion puhua näistä teemoista. Eli ensin jonkun verran mun mielestä on ihan välttämätöntä puhua tuloerojen mittaamisesta, että mitä valintoja tutkija joutuu tekemään. Sen jälkeen aion puhua siitä, että kuinka ne tulot nyt on sitten jakautunut, ja sitten katsotaan, että mistä ne koostuu, kun mennään katsoa sitä jakauman häntää, jakauman keskivaihetta ja sitten siinä ihan huipulla, että mistä ne tyypit sitten saa sen tulon. Ja lopuksi hyvin lyhyesti suomalaisen verojärjestelmän progressiivisuudesta ja sitten siitä, että miten meidän kanssa siis tuloja mitataan, on yksittäinen vuosi vai katsotaanko pitempää aikaväliä, kun laitetaan ihmisiä niin kuin sinne tulo jakaumaan eri paikkoihin. Ensimmäinen valinta, minkä mä oon tunnistanut, mikä tässä kohdataan, niin on se, että mikä meillä on havaintoyksikkö. Tämä voi tehdä monella eri tapaa. Tänään on pelkästään yli 20-vuotiaat yksilötasolla. No se, että me katsotaan yli 20-vuotiaita, niin käy järkeen, koska aikuiset tienaa suurimman osan tuloista, niin jaetaan sitten tulot niiden kesken, jotka ne tienaa. No sitten taas tämä yksilötaso, niin tästä nyt voidaan sitten keskustella enemmänkin. No ensimmäinen pointti, mikä tähän nyt liittyy, on se uudelleenjako parien välillä. Eli jos toinen tuo 10 000 pöytää ja toinen tuo 1 000 pöytää, niin pitääkö meidän kohdata yksilöinä, kyseessä siis vaikkapa aviopari, vai jakaako ne sitten niitä resursseja, pitäisikö molemmat saada 5 500 tuonne niin kuin rekkariin vai ei. No tämän päivän lähestymistapa olettaa, että resursseja ei jaeta millään tavalla, mikä sitten luonnollisesti aliarvioi näiden ei-työskentelevien puolisoiden resursseja tai niiden, joilla on matalampi palkka, noin niin kuin yleisemmin. No sitten luonnollisesti tämä nyt on epärealistista, mutta toisaalta sitten tämmöinen ihan tasajako-oletuskin voisi olla epärealistista, koska sitten todennäköisesti siellä parien sisällä on kuitenkin jonkunlaista neuvotteluvoimaa tai kuitenkaan, että niitä ei niitä tuloja sitten jaeta ihan tasan siellä. Mutta vaan tämmöinen huomio heti alkuun tästä, että mikä on se ensimmäinen valinta, mikä tässä kohdataan ja mitä nämä tämän päivän tulokset tarkoittaa. No sitten toinen liittyy siihen, että mitä me tarkoitetaan niillä tuloilla. No me ajetaan tehdä tämä sillä tavalla, että käytetään monia eri tuloja. Tietysti se, että jos fokusoit yhteen juttuun, niin se olisi vähän suoraviivaisempaa. Tämä nyt tuo tähän vähän niin kuin lisää asioita, mitä pitää koluta, mutta pärjätään sen kanssa kyllä. Ensimmäisenä katsotaan simppelisti bruttotuloja, summataan palkkatulot, yrittäjätulot, omaisuustulot, eläketulot. Ja sitten, että mitä me ollaan toistaiseksi saatu tässä tehtyä, niin on sitten lisätty tähän tulokäsitteeseen myös ne tulot, mitä ei ole realisoitu tuolta listaamattomista osakeyhtiöistä. Tästä kohta hieman lisää. No sitten minkälainen tämä suomalainen rekisteriaineisto ja infra meille tutkijoille on? Niin tiedot alkaa tuolta 80-luvun lopulta. Meillä on ekat 6 vuotta tuonne vuoteen 92, niin meillä on silleen aika suppea tieto siitä tulosta, että siellä ei ole näitä niin kuin alalajeja, vaan meillä on vaan niin kuin könttäsumma nähdään sieltä, että okei, että mikä on niin kuin se kokonainen verotuksen alainen tulo siellä. Ja sitten ne yksityiskohtaiset tiedot noista eri tulolajeista alkaa vuodesta 1995, ja sitten puolestaan tämä listaamattomien osakeyhtiöiden omistusrekisteri, se alkaa vuodesta 2006, joten sitten me voidaan se ottaa mukaan sitten 2006 eteenpäin. No luonnollisesti sitten, jos me halutaan mennä tuosta bruttotulosta tuonne nettotuloihin tai käyttävissä oleviin tuloihin, niin sitten huomioidaan maksut verot ja muut veroluonteiset maksut sekä saadut tulonsiirrot, ja ihan samalla tavalla kuin näille eri tulolajeille, niin sitten nämäkin on saatavilla vuodesta 1995
eteenpäin. No sitten varallisuudesta lyhyesti, mä tuossa totesinkin jo, että tuloista pääasiassa tänään, mutta meillä on toistaiseksi tuo rekkareista puutteellinen mittari. Eli kun Suomessa oli varallisuusvero 2005 saakka, niin sitten kun sitä varallisuutta verotettiin, niin meillä on siitä myös hyvät rekkaritiedot. Mutta tämä on tosiaan puutteellinen mittari. Ja tämä meidän varallisuustyö on nyt pahasti vaiheessa vielä. Me pyritään siihen hyödyntämään varallisuuskyselyä. Sitten me tiedetään, tai tullaan saamaan tiedot eläkkeistä, asunnoista, metsistä, osakkeista. Ja sitten luonnollisesti meillä on tämä vanha rekkaritieto. Ja sitten pyritään sitten näitä hyödyntämällä tavallaan muodostamaan varallisuusjakauma sitten useille vuosille Suomessa. Okei, lyhyt nootti näistä listaamattomista osakeyhtiöistä. Kaikki, jotka seuraa mediaa, niin näkee tätä viikoittain, mutta vähintään kuukausittain tästä joku juttu siellä on. Joten ehkä ensimmäinen pointti tästä verojärjestelmästä on se, että se kannustaa kerryttää nettovarallisuutta listaamattomiin osakeyhtiöihin, koska sitten se voi sieltä napata huojennetulla osinkoverokannalla pihalla. No silloin, kun tämä rupeaa miettimään, että yritys tekee voittoa, jakaa jotain osinkoa ja mitä siihen väliin jää, niin sehän on ikään kuin tuloa, joka on säästetty sinne firmaan. Se ei ole koskaan pihalle, sitä ei investoida, vaan se tehdään tavallaan niin kuin ilman tätä tässä. Eli nyt me tietysti joudutaan sitten tutkijoina odottamaan, että se realisoidaan. Mutta sitten vaihtoehtoinen tapa, jos meillä on tieto noista yritysten omistuksista, voitoista ja tuosta osingoista, niin me voidaan tavallaan sitten jo, kun se kertyy sinne, niin sitten mitata tätä tuloa myöskin. Okei, eka puhuttiin noista havaintoyksiköistä ja tulokäsitteistä, no sitten mitä siinä tuloeromittarit on? Usein nähdään, että käytetään Gini-kerrointa, fine, se kuvaa koko jakaumaa, mutta se on semmoinen ominaisuus, että se painottaa sitä tulojakauman keskikohtaa aika voimakkaasti, kun taas sitten se värinä on usein siellä jakauman hännissä, etenkin siellä yläpäässä. Jotain tapahtuu siellä tuloissa, niin se usein on siellä yläpäässä. Joten me nyt koitetaan olla jotenkin tosi transparentteja ja piirretään jakaumat, katsoa, että kuinka paljon kussakin tuloluokassa suomalaiset saa siitä koko potista. Ja sitten käy itse niin, että aika hyvin näyttää toi ylimmän prosentin tulo-osuus kuvaavan niitä muutoksia. Eli ehkä se onkin semmoinen toinen mittari, mitä Gini-kertoimen ohjalla niin usein käytetään, niin ehkä tässä esityksessä sit tulee jonkunlaisia perusteita sille, että miksi tämä on hyvä mittari. Koska se tuntuu oikeasti nappaavan aika hyvin sitä muutosta, mitä siellä tulojakamassa tapahtuu. No tämän jälkeen sitten koitetaan näyttää mahdollisimman hienojakoisesti se tulojen koostumus, erityisesti tulojakaamme, että ymmärretään, että ei vaan mikä se osuus on, vaan että mistä se koostuu. Okei, otan ensin tämmöiset lähteet, mitkä on jokaiselle saatavilla ihan kotikoneella. Eli jos menee Tilastokeskuksen sivuille ja etsii tulojakotilaston, niin sieltä löytyy vastaavanlainen tietokanta. Eli siellä on nyt käytettävissä olevan tulon mukaan kuvattu kotitalouksien tulo-osuuksia kussakin tuloluokassa. Se on tehty myös eri tulolajeille. Ja meillä on tässä esityksessä nyt aikasarja vuodesta 1995-2021. Itse asiassa 2022 tuli joulukuussa, sitä ei ole tähän esitykseen päivitetty. Ja muista jälleen, että nämä luvut on sit noin 70% siitä nettokansantulosta. Ja tältä se näyttää. Eli tässä nyt on piirretty aina kussakin tulodesiilissä, eli tulokymmennyksessä, se kymmenyksen tulo-osuus. Eli toi alin 10% on oikeastaan vuodesta riippumatta niin tuommoinen vähän alle 5% tienannut käytettävissä olevista tuloista, kotitaloustasolla siis. Sitten kun mennään ylöspäin, niin toi osuus nousee. Ja sitten tuossa havaitaan, että mitä on tapahtunut tuossa 90-luvun lopulla, eli tuloerot on noussut. Kun 95 ylimmän kymmenyksen tulosuus oli tuolla noin 20%, niin se oli 5 vuotta myöhemmin noin 25%. Tämä nyt on dokumentoitu aikaisemmin monesti, ei ole silleen varmaan tälle yleisölle uutta, mutta tältä se niin kuin näyttää, ja tästä tulee nyt sitten tämä meidän tapa esittää tämä tulojakauma niin tutuksi. Okei. Sitten siitä eteenpäin, jos me ruvetaan läiskiin noita tulevia vuosia, viimeiset parikymmentä vuotta tuohon, niin näyttää, että ei siellä kauheasti mitään ole tapahtunut. Näyttää, että eriarvoisuus tuloerolla mitattuna Suomessa on ollut aika vakaata sitten on 90-luvun lopun nousun jälkeen. No, tässä oli se kuva, mistä mä aloitin. Eli tosiaan me päästään sinne noin 3/4 osaan tuloista
tuloista niin kuin tuossa havaitaan. No sitten ensimmäinen juttu, mitä me nyt on toistaiseksi pystytty tekemään, niin on lisätä sinne ne listaamattomia osakeyhtiöihin jätetyt voittovarat. Ja se alkaa tosiaan tuosta vuodesta 2006. Ja kyllä me sinne jotain saadaan päälle, mutta edelleen jää aika paljon puuttumaan. Ja mitä sieltä puuttuu, niin ensimmäinen palane on julkiset menot. Eli nyt meidän pitäisi sitten löytää jonkunlainen päätössääntö sille, että miten me tämä punainen potti jaetaan suomalaisten kesken. Voidaan tehdä oletuksia siitä, että vaikka maanpuolustus, niin kaikki saa sen niin kuin saman verran siitä, tai ehkä tästä voisi käydä filosofista keskustelua, että hyötyykö se, jolla enemmän menetettävä, niin enemmän maanpuolustuksesta. Fine, näitä keskusteluja on syytä käydä ja sitten tehdään oletukset läpinäkyvästi, mutta mitä me pyritään tässä tekemään, niin on käyttää sit aineistoa siitä, että kuinka paljon niitä palveluita käytetään ja sen mukaan sit jyvittää näitä julkisia palveluita. Ja sitten näkyy myös yksityiset yritykset vielä, että suinkaan tällä listaamattomia osakeyhtiöihin jätetyillä voittovaroilla ei saada suinkaan kaikkea kiinni, vaan sitten tänne jää vielä aika iso potti jakamatta. Ja tänne nyt iso potti tulee olemaan sitten noi työnantajan sosiaaliturvamaksut. Ja siitäkin me saadaan sitten kyllä rekkareistietoa ja pystytään sitä sitten jyvittää yksilöille. Mutta tosiaan sekä tämä punainen palkki että toi loppuvalkoinen tuolta, tämä on vielä tekemättä, mutta se on nyt kovasti työn alla. No sitten kun mennään siihen rekisteriaineistoon, eli tätä ei pysty kotona tekemään. Tämä nyt on sitten tässä hankkeessa ensimmäisiä kuvia, mitä on otettu pihalle. Mennään sinne ensimmäiseen vuoteen, mistä meillä on mitään tietoa, eli vuoteen 87. Nämä kolmiot tässä kuvaa tuloja, eli tulo-osuutta aina kussakin prosenttipisteessä. Ja havaitaan, että tuolla vuonna 87 niin eniten tienava prosentti on saanut noin 5% kokonaistulosta, eli toi akseli tuossa. Kuten mä totesin, niin toi verotettavat varat on aika semmoinen, ei todellakaan kaiken kattava mittari varallisuudesta, mutta otin sen tähän mukaan, koska siitä meillä tietoja on, joten näihin pitää nyt suhtautua varauksella, mutta näyttää siltä, että se rikkain prosentti on saanut liki viidenneksen siitä kaikesta varallisuudesta vuonna 1987. Seuraavaksi mä fokusoin nämä kuvat sillä tavalla, että mä otan tänne vaan näitä ylimmän viidenneksen, eli noin alkaa nyt tuosta prosenttipisteestä 80, koska täällä se värinä niin kuin on. Ja mitä tämä puolestaan kertoo nyt, niin on sitten, että vuonna 1995 bruttotuloilla mitattuna ylin prosentti tienasi noin 6-7% kokonaistuloista. Ja sitten vähemmän yllättäen, kun otetaan käyttävissä olevat tulot, eli toi sininen palkki tuossa, niin havaitaan, että verot ja tulonsiirrot toden totta tasaa tuloja. Eli se on pikkusen matalampi sitten toi sillä tulokäsitteellä tehty ylimmän prosentin tulo-osuus. Ja kuten tuossa aikaisemmin nähtiin, niin kun siirrytään tuosta vuodesta 95 vuoteen 2000, niin tuolla oikeassa hännässä tapahtuu toi pomppu. Ja sinällään tämä on ihan sama viesti kuin siinä aikaisemmassa kuvassa, mutta vaan nyt tässä tällä tavalla esitettynä. Sitten kun mennään eteenpäin, vuodesta 2006 alkaa toi listaamattomien osakeyhtiöiden omistusta kuvaava aineisto, niin me havaitaan, että kun se ylin prosentti ihan vaan tuolla perinteisellä tulokäsitteellä mitattuna on saanut semmoinen noin 9% bruttotuloista. Jos me lisätään sinne noin listaamattomiin firmoihin jätetyt varat, niin se nousee noin 12%, eli aika huomattava hyppy tuossa ylimmän prosentin tulo-osuudessa. Ja tämä nyt näyttää sit olevan aika vakaa tässä yliajan. Tässä on otettu noin ääripäät 0,6 ja 19. Tuloudessa tapahtuu pientä värinää tuolla, mutta toi ero noiden kahden pisteen välillä pysyy nyt suunnilleen samana. No sit ihan vaan, että jotenkin tulee tutuksi, että mitä tämä nyt tarkoittaa, että pääsee sinne ylimpään prosenttiin. Tässä nyt on ihan ilman mitään inflaatiokorjausta laitettu vaan ihan karkeita lukuja. Ja jos mennään tuonne oikeaan häntään kattoon, niin selviää, että bruttotuloilla mitattuna Suomessa pääsee sinne ylimpään prosenttiin, kun tienaa 150 tonnia. Vastaavasti sitten taas käyttävissä oletuloilla mitattuna, niin sitten tuommoinen vajaa 100 tonnia riittää siihen. No jos määritellään huippu sillä tavalla, että ei tarvitse olla siellä Mount Everestin päällä, vaan että pääsee ihan perusleiriin, eli tuonne niin kuin ylimpään desiiliin, niin sitten näyttää siltä, että semmoinen 60 tonnia riittää, että pääsee sinne ylimpään 10%. Ja puolestaan
ylimmälle puoliskolle pääsee, kun tienaa semmoinen 25-30 tonnia. Kuten mä tuossa totesin aikaisemmin, niin aika hyvin näitä muutoksia tuloeroissa voi kuvata tuolla ylimmän prosentin tulo-osuudella. Tällä pätkällä täältä tuonne 92 saakka mulla on tosiaan ollaan vaan 94 saakka, niin me ollaan vaan tämän mittarin varassa, eli tässä nyt on se könttäsumma, vailla sitä niin kuin tarkempaa tietoa niistä tulolajeista. Mutta sitten kun me lisätään tuonne noin kaikki muut mahdolliset tavat rakentaa tämä, niin aika kivasti toi ylin prosentti tosiaan tuntuu niin kuin nappaavan niitä muutoksia, ja sitten näyttää, että ne eri tulokäsitteet antaa niin kuin noista trendeistä aika samanlaiset kuvat. Ja tuossa sitten vielä aikasarjamuodossa, kun lisätään sinne ne listaamattomiin firmoihin jätetyt varat. Okei, siinä oli nyt tämä niinku tuloero-osuus. Seuraavaksi mennään näyttää, että miltä siellä niinku pellin alla näyttää, eli mistä tämä kaikki syntyy. Tässä nyt on osuus bruttotuloista aina tässä kussakin tuloluokassa. Se, että miksi täällä ei kasipinnan alla ole mitään, niin siellä ei tienata mitään, joten sitä on vaikea tehdä. Näyttää siltä, että jos lähdetään menemään tästä niinku vasemmalta oikealle, niin eläkeläiset tuntuu olevan keskittyneitä tuohon jakauman alemmalle puoliskolle, tuolta noin prosenttipisteistä 15, prosenttipisteistä 45. No, sitten on tämä porukka, jota tyypillisesti kutsutaan kai keskiluokaksi. Niin siellä palkkatyöstä saatavat tulot on semmoinen liki 4/5 sieltä tuloista, mitä saadaan. Ja sitten tämä antaa pientä viitettä, mitä tulee tapahtua sitten tuolla ihan jakauman huipulla, eli palkkojen osuus tippuu, ja nähdään, että tuo omaisuustulojen osuus tulee olemaan tosi huomattava tuolla. Eli jos nyt otetaan tuo yli 0,01, eli tässä on nyt yli 20-vuotiaat suomalaiset, ja otetaan tuo porukka, niin se tarkoittaa, että siellä on 400 pääasiassa äijää. 85% niistä on miehiä. Ja havaitaan, että noin 8% heidän tuloistaan tulee palkkatyöstä. Se tulee pääasiassa jostain ihan muusta kuin palkkatyöstä. Ei tämä varmaan kellekään yllättävää ole, mutta tässä nyt on se magnitudi, miltä se näyttää. Zoomataan tuonne sisään, niin sama kuva, mutta vaan tarkemmalla fokuksella. Ja sitten kun lyödään sinne mukaan ne listaamattomat firmat, jotka on myös tosi keskittyneitä, niin havaitaan, että niiden osuus on aika suuri tuosta koko tulopotista heillä. Ja toi tippuu sitten alle 5% toi palkkatulojen osuus heidän tienaamista tuloista. No sitten mennään tuonne käytettävissä oleviin tuloihin, niin havaitaan, että aina tuonne prosenttipisteeseen 40 saakka, niin valtaosa tuloista tulee tulonsiirroista, ja sitten vasta tästä eteenpäin rupeaa sitten muut tulolajit sitten tuolla niin kuin dominoimaan. Sitten jos tätä ruvetaan vielä laittaa niin kuin noit oransseja tolppia, noit tulonsiirtoja, niin sinne ihan niin kuin varsinaisiin tavallaan mikrotason virtoihin, niin se sitten näyttää tältä. Eli suurimmat potit täällä tulonsiirtopuolella on työttömyysetuudet ja sitten asumistukeen liittyvät etuudet tuossa sitten ruskealla. Ja sitten täällä ihan jakauma alaosissa, niin toi on toi study grant -osuus, eli siinä on sitten opintotuet siellä. Ja sitten taas toi sininen palkkihan ilmestyy vasta täällä. Se viittaa tuohon state earnings taxiin, eli valtionveroja aletaan sitten maksaa vasta tuossa vaiheessa tulojakaumaa. Tulojen koostumus näistä yhteenveto, eli palkkatulojen rooli jakauman huipulla on hyvin pieni. Sekä pääomatulot että noihin listaamattomiin firmoihin jätetyt tulot on hyvin keskittyneitä. Eläkeläiset keskittynyt tuonne tietyille prosenttiosuuksille, ja tosiaan sitten, niin kuin tuossa viimeisimpänä sanoin noista nettotuloista, niin huomiot sitten siinä tuossa alla vielä. Mä luulen, että mulla on vielä noin 5 minuuttia aikaa, niin käyn nuo loputkin slaidit läpi. Eli tässä nyt on ihan tämmöinen hyvin yksinkertainen tapa arvioida verojärjestelmän progressiivisuutta. Eli otetaan maksut tuloverot ja muut veroluonteiset maksut ihan yksilötasolla, ja sitten jaetaan se sillä, että mitkä ne tulot ennen veroja on. Ja sitten taas aggregoidaan tämä sinne kullekin tuloluokalle, tehdään se laskuharjoitus sillä tavalla. No sitten jos me halutaan arvioida näitä listaamattomia firmojen roolia tässä, niin me ei niitä varsinaisesti havaita eikä niitä veroteta, niin meidän pitää tavallaan tutkijoina verottaa ne sieltä pois.
Eli kun niitä ei realisoida, niin meidän täytyy tehdä tämä sillä tavalla, että ne kohtaa sen osinkoverotuksen, koska niistä maksettaisiin osinkona sieltä pois. Ja tämä nyt on sitten sinällään Suomessa, varmaan tälle yleisölle tämä koko järjestelmän monimutkaisuus on selkeä, me kai kuullaan siitä hetken päästä lisää. Mutta me pyritään tekemään tämä sillä tavalla, en ole täysin luottavan, että tämä menee niin kuin pennilleen oikein, mutta vähintäänkin järkevällä tavalla. Eli käytetään tietoa sit yritysten nettovarallisuudesta, eli kuinka paljon ne voisit jakaa sillä huennetulla osinkoverokannalla sieltä. Ja tietysti me tarvitaan sit noista pääoma- ja ansiotulon verokannoista tietoa myös, ja ne nyt on onneksi historiallisesti saatavilla, joten sitten voidaan tehdä tämä temppu tässä. Miltä se näyttää, toi progressio tässä mielessä, niin se nousee aina tuonne ylimmän desiilin keskivaiheelle saakka, mutta sitten tuolla ihan ylhäällä niin se kyykkää alaspäin. Mikä nyt kuvastaa sitä, että siellä tosiaan se pääomatulojen rooli on iso, ja sitten kun sillä on matalampi veroprossa kuin työtulolla, niin sitten se näyttää tältä. No sitten mä puhuin aluksi siitä, että on niin kun käytävä keskustelu myös siitä, että miten näitä tuloja pitäisi niin kun mitata dynaamisessa mielessä. Tarkoittaa sitä, että kun pääomatulot on merkittäviä huipulla ja ne vaihtelee usein vuodesta toiseen, niin pitäisikö meidän huomioida tämä jotenkin. Tässä se perusidea on se, että me käytetään vuosia tai vuosikymmeniä jonkun yrityksen rakentamiseen, sitten myydään, se tulee iso potti rahaa. Pitäisikö se jyvittää useammalle vuodelle kuin vain sille yhdelle? Ehkä pitäisi. No mitä tämä nyt tarkoittaa, tämä tavallaan, tämä nyt ongelma on, mutta tämä ominaisuus siellä aineistossa, niin ihan vaan se, että jengi, että onko se siellä alimmassa vai ylimmässä puolikkaassa, niin semmoinen viidennes niistä vaihtuu. Siellä liikutaan tosi paljon yli. Ja kun mennään sinne tarkemmin sinne ylimpiin tuloluokkiin, niin me havaitaan, että tänne ylimmän 400 hengen klubiin, niin sieltä 60% vuodesta toiseen on semmoisia, jotka vaihtuu. Eli selvästi siinä on suurta vaihtelua niissä tuloissa ja siinä, että miten sinne ylös päädytään. Ja tässä se perusidea nyt on se, että me määritellään vaan tuloluokat useamman, ei vain yhden vuoden tulojen perusteella. Sitten me tehdään toi kaikki, mitä tuossa aikaisemmin näytettiin, niin uudestaan. Ja mitä tämä nyt vaikka tarkoittaa vuodelle 2015, niin verrataan, että määritellään ne tulorankit, ne 1-100, niin vuonna 2015 tai sitten vaikka 2013-2017 saadaan 5 vuoden periodi tai sitten 2011-2019, että saadaan siihen sitten 9 vuoden periodi. Ja katsotaan, miltä se näyttää. Mä itse olin melko varma, että tässä kävisi jotain enemmän, mutta tältä se nyt näyttää. Eli jos yhden vuoden perusteella mitattuna vuonna 2015 ylin prosentti on saanut 9% kaikista tuloista, niin se tippuu tuonne jonnekin 8%, jos me otetaan nämä liukuvat keskiarvot. Toki näitä aikahorisontteja voitaisiin pidentää, sitten meidän täytyy sitten liikkua aikaisempiin vuosiin, koska loppuu pian vuodet kesken ja voidaan tämä tehdä sitten vielä eri tavalla, mutta kyllä se pikkusen tuo niitä alaspäin, mutta ei niin kuin mitenkään mahdottoman paljon. Ja sitten otetaan sama harjoitus vaan eri tulokäsitteille ja se näyttää nyt suunnilleen samalta. No mitä mä aiotaan tehdä seuraavaksi, niin työ on käynnissä, koitetaan kattaa tuo koko kansantulo. Sitten koitetaan seuraavassa vaiheessa saada varallisuus kasaan. Ja sitten kun tämä koko data-infra on päällä, niin edustamani ammattikunta tykkää käyttää sitä kausaalivasaraa ja sanoa jotain syy-seuraussuhteista, niin sitten pyritään luonnollisesti tätä aineistoa hyödyntää ja käyttää se tavallaan hyväksi niin kuin mahdollisimman hyvin. Ja sitten viimeisenä pointtina, minkä haluan nostaa, niin on sitten ideana rakentaa tämmöinen real-time inequality Suomeen käyttäen esimerkiksi tulorekisterin tietoja ja pyrkii sitten saamaan niin kuin paljon pienemmällä viiveellä sit tietoa siitä, että miten tulojakauma Suomessa kehittyy. Okei, vedetään yhteen, mitä mä oon sanonut. Tuloerot nousi 90-luvun lopulla. Ei ole mitenkään kovin uutta tietoa. No mitä me on tässä näytetty, niin että kun huomioidaan listaamattomiin firmoihin jätetyt tulot, niin aika paljon ne ylimmän prosentin tulo-osuudet nousee. Aivan huipulla, palkkojen osuus on häviävän pieni. Sitten verojärjestelmä näyttää regressiiviseltä siellä huipulla. Ja tämä oli tosiaan aika yksinkertainen harjoitus, että kun huomioidaan tuohon sit kulutusverot, sosiaaliturvamaksut, niin oletus on kai se, että se tulee näyttää sit vielä regressiivisemmältä siellä ylhäällä. Ja viimeinen pointti liittyy sit siihen, että moni vaan piipahtaa siellä huipulla ja pikkusen se vaikuttaa noihin ylimpien tuloluokkien tulo-osuuksiin. Kiitos. Kyllä. Istu vaan alas. Otetaan vielä tähän, kiitoksesi esityksestä, otetaan vielä vähän yleisökysymyksiä tähän mukaan. Mä voin tästä aloittaa, niin voitte pohtia mielessäni, jos jotain tuli tuossa mieleen. Ihan tästä lopusta mulla heräsi kysymys siitä, että
Onko tästä mallista mahdollista sitten, kun saat tätä valmiiksi, niin että sitten saisi niin kuin suoraan jonkun välineen päätöksenteon tueksi, tai pystyisikö sitä niin kuin suoraan poliittisessa väännössä, jossa hallitusneuvottelussa tai muussa hyödyntämään? Poliitikkojen tehtävä on tehdä päätöksiä niin kuin arvojensa pohjalta ja sitten käyttää varmaan siihen jotain tilastietoja tai faktoja, joten jos me pyritään saamaan faktat oikein ja faktat pienemmällä viiveellä, niin sitten se tavallaan arvopohjainen päätöksenteko sit nojaa ehkä parempiin faktoihin, mutta ei varmaan mitään semmoista suoranaista niin kuin politiikkatyökalua, mutta toki he ovat ainakin meidän toiveen mukaan olisi sitten paremmin informoituja. Niin, sitten se on ehkä siitä maailmankuvasta kiinni, että suhtautuuko pessimistisesti vai optimistisesti siihen, että poliitikot käyttävät päätöksentekoa, tai päätöksenteon taustalla mahdollisimman paljon fakta-aineistoa. Tuliko sieltä laidasta? Otetaan sieltä eka kysymys. Jes, halo. Sinisalon Samuli, julkista hyvinvointialojen liitto JHL:stä. Ihan tämmöinen täsmentävä kysymys. Sulla oli sinne kalvo, missä oli ne tuloluokat ja tulodesiilit. Ja sitten zoomattiin sinne yläreunaan ja sä iskit siihen päälle sen listaamattomat yritykset. Niin oliko se siinä aikaisemmassa? Mä en huomannut sitä kattoa. Oikeastaan kysyn tätä sen takia, kun mä kiinnostaa, että miltä se, onko siellä sen porukan keskuudessa, mitä kutsuit keskiluokaksi, niin onko niillä listaamattomilla yrityksillä siihen porukkaan vaikutusta? Ei siellä juuri ole. Mä voin ottaa ton tikkarin tuosta takaisin, niin nähdään se. Se slaidi tuosta. Jos me lisättäisiin se tähän koko kuvan, nyt mä menin zoomaan tänne, niin havaitaan, että sehän menee jo tässä tämän ylimmän desiilin tässä ihan alaosissa, eli tuloprosenttipisteissä 91-95, niin se on ihan häviävän pientä se, mitä sinne jää. Eli ne on tosi vahvasti keskittyneitä. Nopea tekninen kysymys. Vuonna 2006 Suomesta poistui varallisuusvero, niin miten se vaikuttaa tähän, koska sen myötähän myöskään sitä dataa ei enää kerätä, niin minkälaisen probleeman se muodostaa tällä tutkimuksella? No tietysti, kun meillä tulee niitä hajanaisia tietoja siitä, että me koitetaan muodostaa se varallisuusjakauma, me tiedetään, että se 2005 saakka se tieto siitä verottavasta varallisuudesta, sekin on puutteellinen tieto. Se ei kata kaikkea varallisuutta. Okei, se on hyvä, me havaitaan se koko väestölle, ja toki sen loppuminen aiheuttaa sit ongelmia meille. Sitten meidän täytyy tehdä niinku cross-checkailuja yli ajan, että miten joku tietty mittari, joka arvioi sitä, seuraa sitä niinä vuosina, kun meillä on sitä dataa, ja sit pyrkii sitä jatkaa sit 2006 eteenpäin. Ja siinä täytyy valitettavasti tehdä jotain oletuksia ja pyrkii sitten käyttää muita lähteitä, niin kuin vaikka varallisuuskyselyä tai sit tietoa. Rekkaripohjaisia tietoa meillä tulee olemaan metsistä, asunnoista, osakkeista, mitkä on sillä aika merkittäviä eri, että se me saadaan tehtyä kyllä ihan hyvin. Varmaan listatut osakkeet vai? Joo, just näin. Siellä oli kysymys pyydetty. Ja sitten tuohon. Joo, kiitos. Tomi Viitala Keskuskauppakamarista. Olisin kysynyt vielä tuosta yrittäjätulon käsitteestä, eli mitä toi käytännössä niin kuin tässä pitää sisällään. Eli nyt vähän jo, jos mennään tähän niin kuin listaamattoman yhtiön osinkoihin, jotka verotuksessa jaetaan ansio- ja pääomatuloksi, niin onko tässä luokittelussa tavallaan esimerkiksi listaamattoman yhtiön osingot kokonaisuudessaan tuolla yrittäjätulossa? Siellä varmasti on sitten muissa yritysmuodoissa saatu tuloa vaikka toiminimenä tai kommandiittiyhtiössä, ne on ilman muuta siellä, mutta miten tässä käyttäytyy tämä niin kuin listaamattoman yhtiöiden osingot? Ne osingot on mukana siellä. Ne on täysimääräisesti tuossa yrittäjätulossa. Joo. Ainakin mun ymmärryksen mukaan. Joo. Kiitos. Ja sitten oli tässä tokasrivis. Joo, kiitoksia Saska Heinotta. Seuraavaksi vähän pikkusen samasta, mutta olisin kysynyt just näistä julkismenojen jyvittämisestä, koska tämähän on tietysti mielenkiintoista tämmöisessä maassa, missä väke vanhenee kovaa vauhtia ja sairastavuus siitä myöten lisääntyy, niin tietysti varmaan tapaukset on suhteellisen harvinaisia, mutta ajatellaan jotain huomattavan hintavia syöpähoitoja, vaikka mitkä voi vuodessa maksaa satoja tuhansia euroja, niin siis sehän voi niin kuin ihmisen elinkaaritulojenkin mitassa ajatella, että on aikaa kuin hänen saamaansa tuloa. Niin siis sehän voi niin kuin muuttaa dramaattisesti varsinkin kaikkien pienituloisempien niin kuin tulosta saatavaa käsitystä, jos niin kuin ajatellaan, että ihminen on tienannut, sanotaan nyt viimeisenä työvuosina 20 000 euroa vuodessa ja sairastuu vakavaan syöpään, mikä hoidot maksaa joku 300 000 euroa vuodessa. Tämä nyt on täysin hatusta vedettyjä lukuja, mutta kuitenkin, että miten te tuutte arvioimaan, jos näiden julkismenojenkin jakautumista ihmisten kesken tullaan, mitä aineistoja teillä on ja mitä odotuksia teillä on sen suhteen, että miten se tulee muuttamaan meidän käsitystä tulonjaosta?
Me saatiin just tällä viikolla tieto siitä, että se niin kuin aineistopyyntö on mennyt läpi ja me tullaan saamaan se varmaan lähiviikkoon. Sitten se on lopulta empiirinen kysymys, että mihin kohtaan tulojakaumaan vaikka tällaiset kalliit syöpähoidot osuvat. Jos ne keskittyy sinne tiettyyn osaan tulojakaumaan, niin sitten se on meille ongelma. Mutta jos ne on jakautunut tasaisesti yli tulojakaumaan, niin sitten se ei muuta mitään. Se on jää nähtäväksi. Tuossa sullakin oli se kuvaaja, missä näkyy, että sitten kun mennään ihan sinne tulohuippuun, niin sitten tavallaan Suomen verotusjärjestelmä kääntyy regressiiviseksi siellä päässä. Niin tätä kuvaa aika usein nostetaan esiin julkisuudessa, julkisessa keskustelussa se on esillä. Niin, onko se sun mielestä osoitus siitä, että Suomen verotusjärjestelmä on siltä osin rikkinäinen? Ja jos näin on, niin mikä siinä on, että miksi sitä ei saada korjattua? Onko sinulla tutkijana tähän joku? No kai se syy siihen, miksi on sellainen, johtuu siitä, että se on eriytetty niiden työ- ja pääomatulojen osalta. Ja idea kai siinä, että ne pääomatulot on erikseen, niin on sit kannustaa ihmisiä tekemään investointeja, laittaa firmoja pystyyn. Se, että mitkä ne kannustinvaikutukset on, niin onhan siitä kirjallisuutta, mutta et kyllä ne mun ymmärryksen mukaan niin ne kannustinvaikutukset on aika pieniä. Pieniä sitten kuitenkin, että ehkä sitten tutkimuskirjallisuuden valossa näyttää siltä, että ehkä tavallaan ne mitä sillä koitetaan saada aikaan, niin ne kannustinvaikutukset on kuitenkin aika pieniä, mutta sitten se saa aikaan sen, että sitten se luo niin kuin ylhäältä regressiivisen verojärjestelmän, mikä ei varmaankaan ole niin kuin tarkoituksenmukaista verotuksessa. Kai me yleensä ajatellaan, että se progressio pitäisi sinne ylöspäin sitten kasvaa. Mutta tämä nyt ei ota kantaa taas sit siihen tuloveroon. Progressiivisuuteen, vaan tämä johtuu täysin siitä, että kun meillä on eri verokannat sitten niille työ- ja pääomatuloille, niin sitten se johtuu. Oliko yleisössä muita kysymyksiä? Mitä se meidän verkkopuoli? Okei. Mä voisin semmoisen vielä kysyä itse asiassa tästä. Tuossa oli kiinnostava se, että mainitsit tuossa, että 40 prosenttipisteeseen asti, niin tulonsiirrot muodostaa enemmistön tuloista. Se kuulostaa aika paljolta ja mä luulen, että ehkä julkisessa keskustelussa ei ole ihan hahmotettu sitä, että miten pitkälle tulonsiirrot vaikuttaa ihmisten tuloihin. Vai mikä sun on tuntuma siitä, että nähdäänkö tulonsiirrot niin keskeisenä osana meidän järjestelmää? No onkaan sitten paljon puhetta. Ja kyllä ne varmaan nähdään keskeisenä osana, mutta tuli mulle yllätyksenä, että se on noinkin pitkälle, että ne muodostaa enemmistön tuloista. Kyllä mä nyt koitan lehteni lukea ja seurata keskustelua, mutta kyllä tämä tuli mulle, kun mä tämän kuvan aikan kerran näin, niin tuli sille yllätyksenä, kun se ruudulle pamahti. Että en mä ole tällaista nähnyt aikaisemmin. Ja ehkä tästä nyt voisit tuoda jonkun uuden kulman keskusteluun, että luosit sen faktapohjan. Niin kuin, kyllä, niin kuin. Kyllä. Toki tämä on keskeistä työtä ja silleen, ei vertaisarvoiteta mitään, mutta kyllä minä olen aika luottavainen on näiden lukujen osalta. Ja sitten vielä takarivi kysymys. Kiitos. Siis ei ole pelkästään tulon siirrot verojen lisäksi, vaan sitten on myöskin erilaiset maksut, jotka on alhaisempia tietyillä tulotasoilla, että nekin oikeastaan pitäisi laittaa sinne, jotta nähdään, että mikä on okei, käyttävissä on tulee tulonsiirroista ja veroista, mutta vielä alhaisemmat maksut, sillä on sitten toimeentulon merkitystä näiden kolmen elementin kautta. Mutta mä en tiedä sitten, onko vertailua esimerkiksi Ruotsiin siinä, että miten siellä jakautuu. Ja sitten ihan pienen detaljin, niin kuin olisin kysynyt, että siis 2000han tapahtui suuri muutos tulojaossa, joka johtui aika pitkälti yhdestä yhtiöstä, eli Nokiasta ja sen maksamista erilaisista bonuksista. Ja mielenkiintoista on se, että sen jälkeen tilanne ei ole muuttunut sitten mitä ilmeisimmin, kun nämä Nokian maksamat bonukset pieneni, että onko sulla mitään arviota siitä, että mikä on syy, että se ei ole muuttunut sitten Nokian menestyksen heikennyttyä? Ensimmäinen kommentti noihin maksuihin aivan oikein, ne pitää huomioida, että se sitä ei ole tehty. Jännä nähdä, miten se näitä lukuja heiluttaa. Sitten koskien nousua tuloeroissa, että johtuuko se täysin Nokiasta, mun pitää itse kykätä ehkä tsekkaa datasta, että miltä se näyttää. Mä en osaa siihen ottaa kantaa, että kuinka vahvasti mä jaan ton näkemyksen, että se johtuisi vain yhdestä yhtiöstä. Varmasti se on vaikuttanut paljon, mutta
mut ehkä rohkenisin vielä olla kommentoimatta, että johtuuko se täysin siitä. Mitä sen jälkeen on tapahtunut, mikä mun tulkinta on siitä, miksi tuloerot nousi, niin kai se liittyy nyt siihen 93 verouudistukseen. Se osiltaan sai aikaan sen, että tuloerot nousi, plus että siinä oli nousukausi lamasta, vaikea erottaa näiden kahden tekijän summaa, ja sitten kai siellä on nyt muita potentiaalisia vaikuttajia, kuten vaikka toi Nokian menestys. Sen jälkeen, miksi se on pysynyt vakaana, niin hyvä kysymys. Ei mulla ole hyvää vastausta siihen. Jäämme odottamaan tutkimuksen valmistumista. Hei, kiitokset Toni alustuksesta, kiitokset hyvistä kysymyksistä. Jatketaan eteenpäin.